Bö. Tällä viikolla sitten on, miten nyt sanois, Alfa Romeolla. Ajetaanko Alfa Romeolla vai nautiskellaanko Alfa Romeolla vai mikä on se oikea verbi Alfa Romeon kanssa? Nyt meillä on siis tämä Alfa Romeo Junior Speciale versio, eli tää on vähän tällainen arkisempi versio tästä kiihkeästä Veloce-mallista, joka käytiin silloin kesällä koeamassa ihan siellä Italiassa moottoriradalla. Ja nyt ollaan sitten täällä Suomen talvessa ja sitten varmaan vähän katsotaan enemmänkin tästä tällaisesta normaali arkikäytön kulmasta ja vielä talvikelillä, että millainen auto tämä Alfa Romeo Junior sitten on täällä talvikeleissä. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta lähdetään ulkomuodoista liikkeelle ja nythän on tietysti hyvinkin huomattavaa, että tämä on tätä Stellantis-porukkaa ja sama platformi, joka on käytössä monessa Citroenissa, Peugeotissa, Opel Mokassa ja aika monessa muussakin Jeepissä. Ja tietysti siitä on paljon hyviä juttuja sitten siitä seuraa, että on samoja kulutusosia ja autoa on tehty paljon, niin silloin ne sellaiset lastentaudit sieltä häviää sitten, kun niitä tehdään monella eri merkillä. Mutta sitten ehkä se varjonpuoli siinä on sitten, että onko tämä nyt sitten enää Alfa Romeo siinä merkityksessä, mitä mä nyt oon oppinut Alfa Romeon tuntee. Mulla on itsellä ollut, tai on edelleenkin yksi Alfa Romeo, sellainen 1972 Alfa Romeo GTV Bertone. Täysin projekti, en ole koskaan sillä ajanut. Mutta sitten meillä oli myös sellainen Alfa Romeo Brera 2,5 litran turbodieselillä, siis kupee, sellainen erittäin kauniskorinen kupee. Ja siinä oli kyllä sellaista mahtavaa GT-auton matkantekokykyä, mutta samalla myös vähän sellaista Alfa Romeo-maista räyhäkkyyttä. No ulkomuotojen perusteella kyllähän tähänkin sitä räyhäkkyyttä ja Alfa Romeo on kyllä laitettu ja ehkä vähän tuntuu, että välillä sillä niin kuin päälle liimatustikin, niin näitä Alfa Romeo logoja on täällä kyllä joka puolella. Niitä on penkin niskatuessa, kojelaudan päällä, mittaristossa, tietysti ratissa, ulkona löytyy. Sitten myöskin näistä ilmaventtiileistä löytyy toi käärmelogo. Olikohan tää nyt Piscone-suvun logo ja sitten toi Milanon lippu sitten yhdistettynä tässä logossa. Mulle tulee tosta logosta mieleen aina rouva lohikäärme, joka syö tossa miehen. No ei siitä sen enempää. Nyt sitten ulkonäön perusteella, niin mä sanoisin, että toi keula on niinku tän auton parasta Alfa Romeoa. Siinä on kyllä sellaista hyvän näköistä meininkiä ja uhmakkuutta. Sitten taas tää keskiosa autoa, niin tää ei niinku oikeastaan eroa niistä muista Stellantiksista juuri mitenkään. Perää on myöskin saatu vähän Alfa Romeo, mutta tämähän on siis tosi pieni auto. Siis mun mielestä tää niinku tuntuu jopa pienemmältä kuin se hullu Peugeot, eli Peugeot 2008. Tää on kyllä aika pieni auto, että melkein voisi verrata siihen Citroen EC3 melkein kokonsa puolesta. Kyllähän tää on isompi auto ja tuolla kun on tullut ajettua vähän enemmänkin, niin kyllä tää niinku maantiellä menee ihan kivasti. Ulkonäön suhteen niin ehkä se geneerisyys paistaa sieltä läpi vähän sillä ikävästi, että onko nyt Alfa Romeo vähän niinku kuohittu, kun se on Stellantiksen alaisuudessa laitettu samaan platformiin. Mutta sitten tänne sisälle kun tullaan, niin täällähän on kyllä ihan hyvä meininki. Täällä on siis näitä paljon punaista ja mustaa somistetta ja sitten näitä logoja ja oikeastaan ainut tämän, mikä sisällä paljastaa nyt tämän Stellantis-yhteyden, on edelleen nämä ajosuunnan valitsimet ja drive mode valinta ja käsijarru. Mutta muuten täällä on kyllä ihan hyvä meininki ja koetettu vähän noihin mittaristoihinkin saada tuollaista samanlaista pyöreätä muotoa kuin ihan niissä ensimmäisissäkin Alfa Romeoissa siellä 60-luvulta on ollut. Ja täällä on kyllä aika paljon tällaista kovaa muovia, nämä kaikki ovipahvit ja kojetaulu. Että ainoastaan tässä keskikonsolissa on tällaista pehmeämpää sukelluspukukangasta. Istuimet ei nyt ole mitenkään kovin sporttiset, koska ne tulee sitten ne hyvät
penkit tulee sitten siinä Veloce-mallissa ja olikohan ne siinäkin vielä sitten lisävaruste, että jos haluaa sen oikean Alfa Romeo ajoelämyksen, niin sitten kannattaa panostaa niihin penkkeihin myöskin. Takatilat on kyllä tosi pienet, että tuohon mun taakse niin hyvä kun mun nyrkki mahtuu tuohon penkin selkänojan ja istuimen etureunan väliin, että sinne ei kyllä näillä asetuksilla mahu kukaan istumaan, että se on vähän rajoitettu nyt toi takapenkin tilat. Peräkontissa on ihan kohtalaisesti tähän koko luokkaan, mutta sitten taas kun vähän katsotaan myöhemmin vielä hintapuolta, niin se onkin vähän pieni siihen nähden. Ergonomia on ihan hyvä, tässä saa mukavan ajoasennon. Nyt tässä ei ole niin kuin penkin etureunan korkeussäätöä erikseen. Tässä Speciale-mallissa se taisi olla siinä Veloce-mallissa paremmissa penkeissä, se kyllä löytyy. Mutta ei tää nyt muuten niinku mitään sanomista, huonoa sanomista. Ehkä toi istuunossa taas on vähän lyhyt meikäläiselle niin kuin yleensäkin kaikissa. Ja muuten on ihan hyvä näkyvyys ja ergonomia kohdallaan. Tässä ratista löytyy sitten nämä ajoavustimien painikkeet vasemmalta ja oikealla on sitten radio- ja puhelimen säädöt. Ajosuunta valitaan siis tästä keskikonsolista ja ajomoodi myöskin täältä. Pannaan nyt toi Dynamic päälle. En tiedä kuuluuko teille toi keinotekoinen moottoriääni, mutta se on kyllä aina aika keinotekoinen. Mutta hallintalaitteet on sillä lailla hyvin perinteiset, että tässä on vilkut ja pyyhkiät menee niin kuin hyvin perinteisellä tavalla. Ja sitten myöskin nuo lämmityslaitteen säätimet löytyy ihan fyysisinä painikkeina tuossa näytön alla. Ja ehkä tässä on niinku, tämä käyttöliittymä ei myöskään kyllä, niinku, ne ei oikeastaan missään Stellantiksessa ole kyllä ihan terävintä kärkeä. Tässäkin on nyt tässä päänäytöllä, kotinäytölle kun menee, niin tässä on 3/3 näytöstä on noita lämmityslaitteen säätöjä, vaikka täällä on ne fyysiset painikkeetkin, niin miksi nyt sitten on myös toi 2 kohtaa. Sitten vähän niin kuin hitaasti tuntuu toimivaa jossain kohti, että vähän lagittaa toi infotainmentin toiminta, että ei ole ehkä ihan nopeimmat prosessorit käytössä tässä mallissa. Sitten tällaisia pieniä juttuja. Mä en ole keksinyt, mistä ton sisävalon, sen saa tästä siis kytkettyä tällä hipasemalla, mutta miten sen saa tähän moodiin, että kun ovet avataan, niin silloin syttyisi valot. Niin en ole löytänyt mistään valikoista, ei löydy ohjekirjaa. Toivottavasti joku tietää sen, että miten se tapahtuu. Mun mielestä muissa Stellantiksissa ei ole ollut tällaista hipasuvalaistusta. Niin se on vähän nyt outo sen toiminta. Sitten täältä myöskin löytyy tällainen, täältä ratin alta löytyy tuollainen symbolipainike, joka näyttää niinku tuulilasin lämmitykseltä, sähkölämmitykseltä. Mä en ole huomannut tuossa lasissa mitään johtimia tai lämmitysvastuksia, eikä se myöskään tunnu lämmittävän, kun sen pistää päälle. Että vähän jää nyt kysymysmerkiksi, että onko se kytketty mihinkään vai onko siinä vaan se painike. Sitten on myös ollut vähän sellaista pientä huurtumisongelmaa, että tuulilasi ja sitten nämä etusivulasit tuppaa vähän huurtumaan, se on vähänkin kosteeta ja sitten saa laittaa kyllä puhallukset ihan täysille, että saa ne pysymään auki. Et vähän sillä tuntuu hengettömälle välillä toi lämmityslaite. Ja mä huomaan, että mulla on toi lämmityslaite laitettu nyt 22 asteeseen, vaikka tyypillisesti mä pidän yleensä autoissa aina 20. Mutta jotenkin nyt tässä autossa se vaatisi vähän enemmän potkua. No sitten voitaisiin puhua tästä ajettavuudesta, ja tämähän on siis etuvetoinen, niin kuin nämä Stellantis yleensä on, nämä tämän koko luokan Stellantis-autot. Ja tässä nyt ei ole kyllä sillain mitään kovin mainitsemisen arvosta. Ei tää kyllä nyt mun mielestä tunnu sen erilaisemmalta kuin ne muutkaan autot, vaikka nyt Alfa Romeo pitäisi olla kyseessä, niin vähän odotin, että olisi jotain enemmän terävyyttä. Tässä on siis 156 hevosvoimaa, 54 kilowattituntia akkua. Et sillä kyllä ei suorituskyvyssä mitään valittamista ole, ja varsinkin kun ajattelee, että polttomoottorimaailmassa 156 hevosvoimaa olisi ihan ok lukema, mutta tietysti tässä oli painoakin noin 1600 kiloa, että sähköautoksi aika kevyt, mutta sitten kuitenkin polttomoottoriautoon verrattuna useampi 100 kiloa enemmän sitä painoa. Et kyllähän se sitten tietysti tuntuu sekä hyvässä että pahassa, että tämä ei tunnu niin pienelle kuin
aina kun autosta nousee ylös, niin tajuu, että on tää aika pieni, että onko mä tosiaan ajanut tällä moottoritiellä. Ja tää on tuntunut kuitenkin ihan hyvän kokoiselle autolle. Että kyllähän se akku tuo sitä sellaista vakautta tähänkin autoon, tähän koko luokkaan. Ja kaikki tuntuu vähän niin kuin luokkaa isommilta. Ohjaustuntuma myöskään niin ei ole mitenkään erityisen tarkka tai viestivä tai kommunikoiva. Että ihan ok, mutta ei mitään sellaista merkille pantavaa tai kovin sporttista. Mun mielestä sitten taas kaasupolkimen ja jarrujen tuntuma on hyvä, että tässä ei ole mitään sellaisia outouksia tuon jarrupolkimen regeneroinnin ja jarrujen välissä, että se toimii kyllä ihan hyvin. Varmaan ehkä kuulettekin äänestä, mutta luistonesto tekee koko ajan vähän hommia tässä, mutta tuo ääni kyllä tuntuu vaihtuvan paljon enemmän kuin musta tuntuu, että toi moottori vaihtelee. Vähän niin kuin ylidramatisointia. Siinä Velocessahan oli sitten vielä mekaaninen lukko tai torseenkohan siinä oli etupäässä, eli siinä sitä vetopitoa on sitten vielä vähän paremmin kuin tässä perusmallissa, koska tehojakin siinä Velocessa oli sitten joku 280, eli melkein tuplasti. Näillä tehoilla pärjää ihan arkiajossa hyvin, että sen puoleen ei ole tässä kohti Alfa Romeota kuohittu, mutta ehkä odotin vähän enemmän tältä ajettavuudelta, että tämä tuntuu kyllä hyvin geneeriselle Stellantikselle nyt tämä ajettavuuden osalta. Ja ehkä sellaista pientä pintakovuutta tuossa jousituksessa on hyvin hitaisnopeuksissa, niin se tuntuu vähän jopa epämiellyttävälle, mutta sitten kun vauhtia lisätään, niin sitten se kyllä muuttuu mun mielestä just sellaiseksi miellyttävän pehmeäksi, mikä nyt ehkä nykyautoissa sitten jotenkin sopiikin, että mennään enempi siihen. Kun iskunvaimennus on parantunut huomattavasti, niin pystytään tekemään pidemmät iskunpituudet ja miellyttävämpi kyyti. Ja sitten tuolta takaa kuuluu jotain tuollaista pientä kolinaa, että jos tää olisi MEB-alustan auto, niin veikkaisin, että koiranluut on jostain menossa, mutta en tiedä, onko näissä Stellantiksen autoissa ollut sitä samaa vaivaa, mutta sellaista pientä alustan kolinaa kuuluu vähän jossain olosuhteissa, että ei ihan äänetöntä ole tämä meneminen. Voihan se olla tietysti joku marmorikuula tuhkakupissa tai joku turvavyösolkikin, mutta nyt en pysty sitä havainnoimaan, mutta jostain se ääni tulee. Ajelin tuossa just tuollaisen pienemmän lumisen pikkutia ja ei tää nyt kyllä mikään elämys ollut tällä, että tää luistonesto dumppaa tämän menemisen niin kuin ennen kuin se oikein lähteekään. Et katsotaan löytyisikö täältä valikosta jostain toi luistonesto poisto kytkin. Luistonesto tossa. No niin, katsotaan mitä nyt tapahtuu. No, ei tää kyllä nyt tainnut paljon muuttua. Mut nyt mun täytyy myöskin sanoa, että tässä on ollut aika paljon Alfa Romeo tällaisia tavallisempiakin autoja, eikä pelkästään niitä urheilullisia huippumalleja. Mulla ei ole kyllä niistä mitään kokemusta, että en pysty nyt sanoa, että miten tämä vertautus sitten muihin sellaisiin Boltiksiin, jotka on niinku perusmallin Alfa Romeoita. Mun ensimmäinen Alfa Romeo muisto on ihan sieltä jostain 18-vuotiaana, kun yhdellä kaverilla Mikolla oli sellainen 3.3 Alfa Romeo ja ai että se oli niin erilainen kuin sen ajan muut autot. Siis lähinnä siinä oli se, tietysti samalla kuin tässäkin, niin nämä kaikki sisusta-elementit. Se oli todella oudot suorastaan ne mittaristoratkaisut ja omintakeiset. Tässä nyt ei ole mitään sellaista, koska nämä näytöt on taas hyvin geneeriset tämän Stellantiksen kanssa. Ja kyllähän siinä moottorissa oli luonnetta siinä. Olikohan se joku 1.7. Kyllä siinä oli luonnetta siinä autossa. Että terveisit vaan Mikolle, jos katot videoita. Joo, ei tää luiston eston poiskytkentä, niin ei tää kyllä juurikaan nyt tehnyt kovin suurta eroa. Mä en nyt ihan hirveästi suoraan sanoen huomaa mitään eroa. Ja nyt tässä on tällainen 10 senttiä lunta, niin ei tää nyt ehkä toi pöperössä lähteminen niin mitenkään luottamusta herätä. Että nyt valitettavasti mä oon ajanut suurimman osan tätä viikkoa, on ollut ihan tollanen vesikeli ja täysin kuivat tai märät sulat asfaltit ei ollut lunta. Ja nyt sitten tänään tuli tää lumi just kun mä tätä aloin nauhoittamaan, että nyt mulla ei ole kyllä kovin paljon tätä lumikokemusta, mutta tällä autolla ei tää nyt
Ei tää nyt silleen kovin säväytä. Mut sitten katsotaan sähköauto-ominaisuuksia, eli 54 kilowattituntia on akkua, 156 hevosvoimaa, 100 kilowattia luvataan tälle latausteho maksimissaan, mutta eilen kun kävin laturilla, niin tämähän kyllä antoi selvästi parempia lataustehoja. Katsotaan vielä, huiput oli 112 kilowattia ja se oli niin, että kun oli toinen lataus samana päivänä, se eka lataus menee aina siihen akun lämmittämiseen, mutta sitten ne seuraavat kyllä sitten on ihan kohtalaisia. Ensimmäinen oli 84 kilowattia huippu ja sitten tämä toinen oli 112. Eli ylitetään kyllä se speksi ja aika tollanen tasainen myöskin toi käyrä sitten, että kyllä se siihen puoleen tuntiin melkein menee se, tai meneekin se 10-80% lataus lämpimään akkuun, niin menee siihen puoleen tuntiin. Eli se on ihan hyvä. Sitten katsotaan kulutusta, niin se on ollut tässä mun koeajolenkillä, nyt on vähän yli 1000 kilometriä, niin 20,3. Niin sehän on sitten sellainen reilut 200 kilometriä se toimintamatka, ja tuossa moottoritietäkin tuli ajettua muutamaan kertaa ja siinä se kulutus oli siinä 22 nurkilla, mikä nyt tyypillinen moottoritiekulutus on melkein mille tahansa autolle. Et ei niinku kulutuksessa nyt sanoisin, että ei nyt mitään suuntaan eikä toiseen, että aika sellaista keskivertoa, mutta tietysti kun ottaa huomioon, että tämä on aika pieni ja kevyt auto, niin olisi voinut olla jopa vähän pienempikin. 11 kilowatin kotilataus löytyy, yhden polkimen ajoa ei löydy, enkä myöskään ole löytänyt tästä tätä autoholdia, eli että voisi liikennevaloissa vaan pysäyttää ja sitten päästään jalan pois jarrulta, niin sitä en myöskään ole löytänyt täältä valikoista. Voi olla, että se jossain on, mutta hyvin se on kyllä piilotettu, koska ei tällä vajaan viikon etsinnällä ole löytynyt. Siis täältä löytyy kyllä tämä B-asento, joka hidastaa vähän reilummin, mutta ei se pysäytä auto, että aina jarrupolkimella on sitten se viimeinen pysäytystehtävä. No sit voitaisiin katsoa tätä hintaa, ja tämän lähtöhinta on nyt sitten 39 990 ja tässä on parilla tonnilla lisävarusteita, eli tämän auton kokonaishinta 42 980 ja näissä on 2 vuoden takuu ilman kilometrirajaa. Et mitä muuta tällä hintaa nyt sitten saa, niin nyt on kyllä kilpailu aika paljon kiristynyt, että sieltä löytyy se EV3, Skoda Elroq, jotka on kyllä ihan selvästi suurempia autoja. Niissä on paremmat sähköauto-ominaisuudet, löytyy akun esilämmitykset ja Kiasta jopa se V2L, yhden polkimen ajo löytyy Kiasta. Niin kyllä nyt vähän tuntuu vaikeille perustella tuota hintaa, jos ei nyt todellakin halua vaan tätä brändiä kannattaa tai jatkaa jotain linjaa, mitä on tähänkin asti Alfa Romeolla tykännyt ajaa, niin sitten varmasti tämä on oikein valinta, mutta vähän veikkaan, että tässä kyllä tulee hinta putoamaan ihan niin kuin tämän vuoden aikana vielä, että melkein voisi taas sanoa, että 10 liikaa hintaa. Ehkä siitä, kyllä mäkin nyt tästä Alfa Romeo-brändistä olisin valmis maksamaan vähän enemmän, mutta en mä nyt 10 tonnia kyllä maksaisi. Joo, ja sitten noista ajovaloista vielä, niin tässä on siis matriisivalot, mikä on siis tähän koko luokkaan aika harvinaista ja tähän hintaluokkaan, mutta ne on kyllä ollut vähän, niiden kanssa on ollut vähän vaikeuksia. Ensinnäkin niin ne on aika hengettömät valoteholtaan, ne pitkät valot, ja sitten toisekseen niin ne on kyllä toiminut vähän sellainen epävarmasti, että välillä ne aktivoituu se automaattiset pitkät, siis täältä pitää kääntää viiksen päästä tuohon asentoon, missä se sanoo, että ajovalojen automaattinen valaistus aktivoitu. Sitten sen jälkeen tuohon mittaristoon pitäisi syttyä sellainen automaattisen pitkien valojen merkki, ja välillä se syttyykin. Mutta sitten tuossa oli monta kertaa, että täysin pimeässä tulee auto vastaan ja sen jälkeen ne valot ei aktivoidu. Sen sit pitää niinku ihan manuaalisesti kytkeä päälle. Kyllä ne matriisit sitten kun ne suostuu toimimaan, niin
silloin ne toimii ihan hyvin, ettei kukaan mulle vilkutellut valoja, mutta kyllä aika epävarmalle tuntui se meininki. Ja jotenkin kautta linjan tuntuu, että tuossa softassa olisi aika paljon kehitettävää. Sellaista pientä hieromista, että siihen tulisi sellainen varmuus, että koko ajan vähän semmoinen epäilys, että toimikohan tämä nyt oikein tai ei ole nyt ihan hyvä fiilis tosta. Vielä pari sellaista ikävää juttua, niin ensinnäkin nämä pyyhkijän automaattiasento, niin se toimii sillai aika heikonlaisesti silloin, kun tulee sellaista pientä sumua, niin sitten alkaa pikkuhiljaa kiihtymään se tahti niissä pyyhkiöissä koko ajan ja sitten se ei niinku osaa hidastaa ollenkaan. Sitten se pitää käyttää kerran nollassa ja sitten sen jälkeen se taas menee suunnilleen normaalisti vähän aikaa. Sitten toinen juttu on noin kuolleen kulman varottimet, eli noissa peileissä on kummallakin puolella sitten se merkkivalo, joka syttyy sitten jos tuossa kuolleiskulmassa on joku toinen auto. Nehän kyllä toimii tai vilkuttelee niitä valoja silloin, kun siellä ei ole ketään, on ihan tyhjä tie. Ja sitten kun siellä on joku, niin sitten ne ei syty. Että aika paljon tässä on nyt kyllä tällaisia pikkujuttuja ja ihan perusasioissa vielä, niin vähän kyllä ihmetyttää. Joo, ja yksi homma vielä oli tuossa näistä talviominaisuuksiin liittyen, niin tuossa yksi aamu oli vähän pakkasta ollut, siinä oli edellispäivänä ollut vähän kosteita ja sitten pakkasta ja hyppäsi autoon ja sitten toi kuljettajan ovi ei sitten lukittunut ollenkaan. Ja mä ajattelin, että onko se lukon salpa jotenkin jäätynyt, mutta se oli vaan se oven ulkokahva oli jäätynyt siihen auki asentoon, että sitten kun sen tökkäsi siitä sisään, niin sittenhän se taas toimi. Mutta en olisi odottanut, että tällaisissa peruskahvoissa olisi näitä talviongelmia. Meikäläisen fiilis on nyt pikkusen sellainen, ehkä odotukset oli nyt vähän korkealla, kun muistelen sitä Veloce-mallin koeajoa, niin se oli jotenkin niin voimaannuttava ja ajajan auto, mutta tää on kyllä ollut pieni pettymys tää perusmalli, että mun suositus on kyllä, että pistäkää ne muutama lisätonni lisää sitten, niin saatte todella hyvän ajajan auton, varsinkin kesäkeleissä. En tiedä minkälainen se sitten talvella on, mutta kesäkeleissä se on kyllä aika nautinnollinen. Ja kyllä tässäkin autossa se pieni koko sitten taas kaupungissa, niin kyllä se on etu. Kyllä tää on aika ketterä sitten myös siellä kaupunkipyörityksissä ja ahtaissa tiloissa. Ja ei myöskään maantieajossa ole mitään valittamista, että todellakin tuntuu hyvälle moottoritien nopeuksissakin. Ehkä tuo luistonesto myös välillä, se niin kuin tasaisella nopeudella ajettaessa alkoi yhtäkkiä vilkuttaa, että nyt on luistonesto aktivoituu, mutta mä en huomannut mitään. Ehkä se huomasi jotain, mitä mä en huomannut, mutta taas oli vähän semmoinen olo, että onko tässä nyt joku bugi vai enkö mä nyt huomaa jotain, mutta vähän semmoinen epävarma olo mulle nyt tästä autosta jäi. Mutta mun mielipiteellähän ei oikeastaan ole mitään merkitystä. Käykää itse koeajamassa ja todetkaa. Varmasti jos olette Alfa Romeo-brändistä tykännyt, niin ei tää nyt kauhea pettymys tule olemaan, koska kyllä täällä näitä merkkejä on ainakin kylvetty moneen eri paikkaan, että kyllä tässä sellaista näyttävyyttä saa, mutta ehkä jotain jäi puuttumaan. Käy kommentoimassa ja tykkäämässä videosta ja käy myös tilaamassa kanava. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin se helpottaa kanavan toimintaa, mitä enemmän meillä on tilaajia. Katsojia kuitenkin on hyvin, mutta tilaajamäärä ei ole ihan suhteessa katsojamäärään, niin käykää tilaamassa kanavaa. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!